Moi, tää on PT3 Nemon pesupäivä. Mut siis Nemo on aika hyvin jo niinku... Tää lähti nyt tää on vähän märkä vielä. Mut Nemolta on aika hyvin lähtenyt toi Mönjä. Silleen sanotaan, mut joo. Tänään, tai niinku joo. Niin me ehkä vähän vielä niinku... Ui, toi korvakin on ihan... kakka. Joo, sit kun mun kaveri on saanut nempun putsettua, niin sitten annetaan sille ruokaa. Tää keli on ihan kiva, jos ei näitä olis. Tällaista kakkaa. Muuten tää on ihan kiva keli. Täällä pystyy laukata, mennä esteitä, mennä koulua. Ja mun kaveri sanoi, että me mennään kohta esteitä. Ja eka me mennään varmaan vähän koulua, koska me piti mennä vähän koulua. Onks sitä väliä? No niin joo, se katkoo lunta. En käytänyt. No niin, mennäänpä katsomaan taas Nemoota nyt kalliin. Oota nyt, en mä vielä. Pitää pusata nää vielä karkkuun. No niin siis laittakaa YouTube Shorts ehdotuksia ja videoehdotuksia. Niinku se oli, mä sanoin ehkä PT1 ja PT2 mä sanoin, että jos mun kaveri saa 100 tilaajaa, niin tulee ihan hirveen iso spessu. Siinä on sleichejä, hevosia ja mun kaveri My Day! Ja sit siinä tulee myös monta YouTube-sortsia siinä isossa spessussa. Koska se on sillä on ollut vähän kiire. Niin se on unohtanut tehdä niitä! Ennen mun vuoro puhua. Niin se on vähän unohtanut tehdä niitä. Niin kuin mä sanoin. Ole hiljaa, Nemo. Niin se mun kaveri on vähän unohtanut tehdä niitä, koska se ei ole ihan niinku kerennyt, kun sen on pitänyt hoitaa noita sen keppihevosia. Niin siis hevosia ja mun kaveri sanoi, että sen pitää hoitaa eniten Ai mä mikä? Joo, se on aika monta kepparia. Monta kepparia sulla oikein on? Mulla on 4 aktiivista. 4 aktiivista. Ja sit silloin on jotain 10-20 muuta. 13 yhteensä. Niin joo. Mä menen tekemään Nemolle tätä ruokaa. Juu. Niin joo. Niin, no kiva kun katsoitte tän tän pienen pätkän, niin tulkaa katsoa myös toinen. Anteeksi kun tässä ei tapahtunut mitään, mut nyt me syötetään Nemo. Ja sit toisessa tulee ihan sika paljon kaikkea. Me mennään syöttämään. Me mennään esteitä. Sitten me mennään myös koulua.